Tuusulan toimipisteeseen on saapunut ensimmäinen 921 G-sarjan pyöräkuormaaja. Katsotaan vähän, minkälaisia ominaisuuksia koneesta löytyy. Aisaston ja lisähydrauliikan ohjaus on perinteisesti totuttu näkemään keississä ja joystick-ohjauksella, mutta tässä koneessa on kolmivipuhallinta. Koneetta voi ohjata ihan perinteisesti ratilla tai sitten joystick-ohjauksella, eli tuosta aktivoidaan ohjaus, sen jälkeen ohjaus toimii vivusta. Joystick-hallinnalle löytyy kolme eri nopeusvaihtoehtoa ja ne on täältä kosketusnäytön kautta valittavissa. Kyvyys, joka suuntaan, on todella hyvä ja koko mittainen tuulilasi on todella hyvä näkyvyyden kannalta. Matkapuhelimelle täältä löytyy paikka ja USB-latauspistoke sekä AUX-pistoke ja sitten vielä tupakan sytyttimen pistoke löytyy sieltä. Ja tietysti tärkeimpänä mukiteline. Uuden kosketusnäytön takaa löytyy helposti kaikki koneen asetukset ja tiedot. Eli täältä moottorista löytyy kaksi eri tehotilaa, älykäs ja maksimi. Maksimi on sieltä saadaan täydet kierrokset ja älykäs on sitten hiukan polttoainetaloudellisempi tehotila. Ohjaamon mukavuustoiminto tahtoo tarkoittaa sitä, että esimerkiksi talvi kylmällä, niin jos toi ohjaamon mukavuustoiminto on käytössä, niin se nostaa moottorin kierroslukua vähän korkeammalle, eli silloin kone lämpiää ja ohjaamo lämpiää nopeammin. Sitten siellä on kulutus, se on vähän niin kuin ekomoodi. Silloin kun se on käytössä, niin kone toimii silloin taloudellisemmin. Sitten täältä pääsee palaamaan aikaisempaan näyttöön tuosta painikkeesta. Otetaan siellä vaihteisto. Vaihteiston takaa löytyy, mikä on pienin vaihde, mille kone kytkee, ja sitten suurin vaihde, mille kytkee sitten vaihteen. Moottorin tuulettimen toiminnot löytyy täältä. Eli halutaanko, että se kääntää automaattisesti tuulettajan suuntaa, niin silloin valitaan käytössä. Ja siinä on sitten säädöt sille. Lisähydrauliikan virtauksen säätö löytyy täältä hydrauliikkajärjestelmästä. Eli tästä pystyy sitten säätämään sitä, että kuinka paljon sinne halutaan sinne lisähydrauliikkaan virtausta. Tämä kyseinen kone on varustettu 5-vaihteisella laatikolla. Ja täältä saadaan sitten aktivoitua ohjaus suunnanvaihdolle ja automaattivaihteisto kytketään tuosta päälle. Siinä on vaihteiston irtikytkentä. Sitten tässä koneessa on myöskin muunnin lukko, tasauspyöristön lukko ja sitten automaattiset rajakytkimet tuonne kauhan palautukselle, nostolle sekä laskulle. Sitten siellä on kellunta, hydrauliikan irtikytkeminen, aisaston jousto, suuntaan vaihtavan tuulettimen vaihtonappula sekä nytten näissä uusissa G2-sarjalaisissa myöskin suunnikas nostotoiminto. Eli tahtoo tarkoittaa sitä, että jos esimerkiksi teet trukkipiikeillä töitä ja halutaan, että se taakka pysyy koko ajan vaaterissa eikä tarvitse sitten niin kuin noilla hydrauliikkapaakoilla sitä olla koko ajan säätämässä, niin kone säätää sitten automaattisesti, että se taakka pysyy tasaisena. Siinä nopea tutustuminen 20-tonniseen keissin 921G pyöräkuormaajaan.